Tässä videoklipissä tutustutaan jännitehäviön ja piirin potentiaalin käsitteisiin. Aikaisemmin on puhuttu sähkövirrasta ja todettu, että yksinkertaisessa virtapiirissä sähkövirta on kaikkialla virtapiirissä yhtä suuri. Herää kysymys, miten on jännitteen kanssa tai oikeastaan jänniteeron kanssa. Ja seuraavaksi perehdytään siihen tarkastelemalla tästä piiristä pelkästään johtimen osaa. Eli tämä kuva on pätkä alla olevan virtapiirin johdinta ja paristo aiheuttaa tähän virtapiiriin sähkökentän ja sähkökenttä saa varauksen kuljettajat liikkeelle. Ja jos me tarkastellaan, miten potentiaali muuttuu, niin sähkökentässä kun edetään sähkökentän suuntaan, niin potentiaali pienenee, eli potentiaali pisteessä A on suurempi kuin pisteessä B. Ja kahden pisteen välistä potentiaalieroa kutsutaan jännitehäviöksi ja merkitään isolla U-kirjaimella. Usein on tarvetta tietää, kuinka suuri tämä jännitehäviö on, ja se saadaan laskettua Ohmin lain avulla. U on R kertaa I. Täytyy kuitenkin tässä yhteydessä todeta, että käytännössä johtimien resistanssit on huomattavasti paljon pienempiä kuin virtapiirin muiden komponenttien vastusten resistanssit. Ja jännitehäviöt johtimen osassa on hyvin pieniä, olemattomia käytännössä. Ja tämä taas toisaalta tarkoittaa sitä, että kun tarkastellaan virtapiirissä johdinta, niin voidaan pitää, että johtimet on samassa potentiaalissa. Kunnes kohdataan joku komponentti, niin vasta siinä varsinainen jännitehäviö tapahtuu. Ja tarkastellaan tätä tarkemmin seuraavassa slaidissa, jossa on kytkentäkaavio virtapiiristä, jossa on paristo ja lähdejännite 4,5 volttia ja kaksi lamppua kaikki sarjassa. Ja on mitattu piirissä kulkeva virta 0,05 amperia ja lampujen resistanssit 30 ohmia ensimmäisen lampun ja toisen lampun 60 ohmia. On sovittu, että pariston miinusnapa kiinnittää potentiaalin nollakohdan. Ja tätä usein vielä korostetaan erillisellä maadoitusmerkillä, joka siis kuvaa sitä, että tämä piste on valittu potentiaalin nollakohdaksi. Ja äsken todettiin, että se potentiaali johtimen osalla niin on vakio, jolloin tässäkin virtapiirissä niin nollapotentiaali on koko tämän piirin osuudella. Ja tässä yläpuolella on kuvattu potentiaali tämän piirin funktiona ja lähdetään siis nollapotentiaalista liikkeelle ja kun kuljetaan pariston läpi miinusnavalta plusnavalle, niin silloin tapahtuu jännitteen kasvaminen sen pariston lähdejännitteen verran. Eli pariston matkalla tämän piirin potentiaali kasvaa 4,5 volttiin ja pysyy siinä tämän johtimen matkalla, kunnes saavutaan ensimmäiselle lampulle ja kuljetaan lampun läpi, niin siinä tapahtuu silloin jännitehäviö, jonka suuruus voidaan laskea Ohmin lain avulla, U on RI. Ja tässä kun virta ja resistanssit on tiedossa, niin tulokseksi saadaan, että se jännitehäviö on 1,5 volttia. Lampun jälkeen taas on johdinosuus, jossa potentiaali pysyy vakiona, kun saavutaan toisen lampun kohdalle ja sen läpi kuljettaessa tapahtuu taas jännitehäviö, joka saadaan laskettua Ohmin lain avulla ja jännitehäviö on 3 volttia. Ja näin ollen, kun on kuljettu toisenkin lampun läpi, niin piirin potentiaali on 0, joka vastaa sitä alkuperäistä ajatusta, että se johtimessa tämä potentiaali ero pysyy vakiona, eli jos täällä on 0, niin myöskin se potentiaali tässä pisteessä on 0. Tämä on siis piirin potentiaalin muuttuminen, ja niin kuin todettiin, niin sähkövirta tässä virtapiirissä taas pysyy vakiona joka kohdassa virtapiiriä.